portaisessa on Green Island nyt meidän peräpeilissä. Hyvin, vaikka meillä oli ankkuri syvässä. Eli oli itse asiassa ensimmäistä kertaa tuon uuden ankkurin ja ankkurikettingin historiassa niin koko ankkuriketju vedessä. 45 metriä ketjua ja ankkuria, mutta hyvin piti koko ajan ja hyvin saatiin pois, mutta moottoria. Maari ansiokkaasti käytti moottoria. Tosin siinä helposti menee liian kovalle, eli ei ehdi vetää ketjua samaa vauhtia sisään, kun koneella menee kohti ankkuria, niin ne jää sinne alle, niin se on vähän hankala. Mutta ei siinä mitään sitten. Täytyy vaan odottaa vähän aikaa. Silloin se vene tietysti kääntyy kyljittäin ja lähtee menemään. Sitten taas ketju ottaa ja sitten mennään uudestaan. Ja sitten meidän merkkikieli toimi kuitenkin. Joo, kuitenkin. Joo. Hyvin se tuli, ei siinä mitään. Mitä ilmeisemmin meillä nyt ei ole tule olemaan sellaista merenkäyntiä. Kun tänne tullessa vaikka tuuli on samaa luokkaa, kyllä. Me päästään nyt menemään länteen päin, niin täällä riuttojen suojassa. Mistäs me tultiin silloin tuolta, missä tuo purjevene on. Aha, okay. Joo. Täällä näkee purjeveneitä ihan vedessä, merellä. Tuntuu, että ne on aina vain satamassa, mutta täällä on vielä muitakin. Tuossa on joku tuommoinen kajakki. Joo, kalastaja. Sitä mukaan, kun mie vedän ton kenuan sisään. Ja sitten, kun tää on sisällä, niin avaatko pohjaventtiilin? Avaan pohjaventtiilin. Voinko kiinnittää jo? Voit. Nyt voisit mennä sinne käteen.
mennä tonnempaa tuolta. Mennään. Voidaan koittaa. Mutta se, että ihan aina ei pysty sitä syvyyttä hirveän hyvin arvioimaan. No se on tuota parempi, että erehtyy näin päin. Mutta kaiku näytti osatala. Kaiku näyttis kovasti mataloituvas siinä vaiheessa, kun se rupesit huutamaan. Mitä? Tässä pitäisi olla vielä 7 metriä. Nyt! Päälle metri kölin alla.
löydetty Artemikselle turvallista väylää sen saaren suojiin, joten jatkettiin Morpedupiin. Siellä tultiinkin tarjoamaan illallistarpeita suunnilleen heti, kun ankkuri oli saatu laskettua. Jaa. Bueno. Bueno, señores. Gracias, señores. Maarit saa nyt viimein lobsteria. Pojat tuli heti myymään meille. No, ne olisi halunnut ehkä myydä mustekalaa, mutta oli niillä yksi lobsterin. Ja iso rapu. Niin, no sitä rapua ei ostettu, kun en ole varma oikein miten se tehdään. Joo, kyllä tästä taas elämässä yksi toive toteutuu, että saa tuoretta hummeria. Mitä hyvä on? Hyvin olet valmistunut. Sopiva suola. Mm-hmm. Joo. Hyvä on. Hyvä on. Hmm. Ei se kovin monimutkaista ole, kun tietää nyt sitten, mitä se tehdään. Me haluaisi tuoda huomenna lisää. Hmm. Vaikeinta se on sen tappaminen. Hmm. Enkä tiedä, onko sekään teknisesti vaikeaa. Tarkoitatko henkisesti? Niin. No kyllähän kalatkin pitää tappaa. Tuntuu jotenkin enemmän niin kuin elävältä. Joo, no. Ymmärrän kyllä kasvissyöjiä. Seuraavana päivänä tutustuttiin saareen maissa. Siinä on ilmeisesti kalastajien vene ja kaivot. Siitä voi varmaan lobsteria ja kaiken näköistä muuta pyytää. Perinteet kohtaa nykyajan, eli moottoria varten tehty, mutta silti koverrettu yhdestä varsin mahtavasta palmupuusta ja vähän laitettu lisälaihtoja. Naisia. Semmoisia maeja. Jaa. Niin kuin menukaan. Niin menukaan. Kuulilaseja. Tiimarilaseja kuolisi. Lapsille jotain. No en tiedä. Tietysti olisi kyllä mahtunut mun kanssa. Okei. Niinkö? Ota hajut, niin tiedät, että me millä asialla ollaan. Hola! Taas! Tässä on joku karvaturri. Missä? Karvaturri. Ai siinä, ei kauheasti kannata liikkua. No niin, kun varjossa hyvä niin. Paikalla. No problem. Sitten Morpedupin vuoro jäädä taakse. Kaikki ei voi muistaa.
ainakin varmaan hidastaa. Onko semmoinen muistilista, checklista? Se vaan hidastaa enemmän, kun pitää käydä checklistaa lukemaan. Ei, vaan kaikki on tuota tehty. Niin kun me aina ennen anestesiaa tai ennen nukutusta, niin käydään läpi checklista. Sitten kukin tulee käydä läpi toinen checklista. Että siinä aina voi paljastua asioita. Eikä siinä kauaa mene siinä checklistan töissä. Se tekee rutiinilla. Ja siinä on niin kirjoitettuna paperille, että... No joo, ei se välttämättä huono idea ole kyllä. Ainakin aina jotain unohtuu kuitenkin. Tässä jos palkkuu, että kamerat päälle, niin saa sitten laittamaan. Joo, jos joku olisi ehtinyt niin lukea sen siinä vaiheessa, sen checklistan. Kyllä minä otan sen testin voi ottaa. Niin, siinä vaiheessa kun juuri lähdetään ankkurista, niin... Näipä siinä oli se niin. No se oli ikävää, kun Maarit ansiokkaasti nosti ankkurin ja minä taas minun putkiaivosyndrooman takia niin en muistanut, tai siis kamera oli paikallaan, ainakin tuo peräkamera, josta se olisi näkynyt kaikki koko homma, mutta en muistanut tai laittaa päälle, kun oli muuta ajateltavaa. Yksi asia kerrallaan mahtuu putkiaivon päähän. Mennään 4,5 solmua nyt pelkällä Genualla. Eilen puhdistettiin pohja. Maarit teki siinäkin suurimman työn, eli puhdisti sen vesilinjan, joka on tiukimmassa ja jossa on ne pisimmät levät. Siinäkin tuli meille, että pitäisi fendereitä laittaa, mistä pitää kiinni siihen ympäri veneen. Niin, tai sitten minä olen muutaman kerran tehnyt sillä tavalla, että vetänyt köyden kölin ali ja kiristänyt sen tänne, niin siinä saa tukevan otteen. Joo. Tuli vaan mieleen, mutta kyllä se noinkin meni. Joo, se on sitten, kun sai liikuntaa työtavat niin kun pikkuhiljaa siinä kehittyy, niin sitten ei enää viitti niitä köysiäkään laittaa. Oppii sen niinku, se on paljolti. Se siinä on paljolti se vähän, että saa sen voiman sinne sen lastan taakse, että ei vaan työnnä itseään poispäin, vaan myös sitä lastaa eteenpäin. Tuli sulla nenä aika tukossa sen jälkeen. No joo, se on aina mulla on jotenkin, ei itse asiassa ei mene. Mä luulen, että mulla siis se on lähinnä se suolavesi ärsytys noissa onteloissa. Okay. Ja sitten ne ontelot erittää, koska se on ihan kirkasta ja juoksevaa se vesi, jota multa tulee. Ja paljon enemmän kuin niiden onteloiden tilavuus. Eli että se niiden täytyy... Eli sä huuhtelit sun poskiontelot. Niin. No niin. Sitä työnnetään suolavettä niihin, jos poskiontelot tulee. Niin. Okei. Okay. Ja nyt tähän mukavaa lepposta. Tämä on nyt tämmöstä, joo, sunnuntai-purjehdusta. Mikäs tässä? Dog Island ja Niandup. Me menemme tälle puolelle. Tuolla on Limon Case. Näkyykö kameraa, mutta silmään näkyy selvä väriero. Kierretään tuo riutta. Ja tossa on tumma vesi, syvempi vesi, jota pitkin. Se on hyvin kapea, mutta syvä paikka. Siitä pitäisi päästä turvallisesti. Hello my friend! Hello! Ja tiene! Hello. Hello. Ah, lobsters. Lobsters. Sí, ah, dos, por favor. Ah, gracias. Nice lobsters. No, te esperado todo el día. Okay. Yes. Y así. Sí, yeah.
yo agarro la cola. Sí. Y así la langosta. Sí. Y así y así. ¿Qué? Ah, sí. Bueno. Comprendo. Trae algo sí. Para tu nämä kävi kysymässä, olisiko karamellos. Olihan siinä pimeässä navigointia se Limoen keissin mutkainen väylä, jossa on niitä riuttoja aika lähellä, mutta meillä oli se tulojälki tuossa aika hyvin niin, ja aika hyvää reittiä tultiin, niin käytettiin sitä samaa mennessä. Ja mikäs tässä nyt? Periaatteessa täydet purjeet ja beam reachillä mennään. Semmosta kuutta solmua. Tosi tuuli on siellä 5.5 metriä sekunnissa. Eli kyllä tuo pohjan puhdistuskin vaikutti jotain, että kannatti muunkin kuin liikunnan kannalta. Yöpurjehdusta. Miltäs yöpurjehdus tuntuu? Tässä on tämmöistä salaperäisyyden ja vaaran tuntua pikkasen. Tämä on puolikuuna, että se nousi vähän aikaa sitten. Aika vinhaa. Piti tietää, että valostuu kohta. No joo, kello alkaa olla 5:50. Ehkä tunnin kuluttua pitäisi valostua. Ennen auringon nousua nyt sitten kuitenkin. Genuan falli. Nirhautu poikki taas. Täältä ylälenkistä se varmaan nirhautuu. Tuo dynamo tunnu olevan siinä oikein hyvä. Täytyy keksiä jotain muuta. Niin, nyt se on nostettuna tuohon. Tuolla Genakkerin fallilla. Kyllä, ihan sen siihen saa kyllä, mutta silloin ei tietysti voi rullareiviä käyttää, eli se täytyy sitten laskea, kun se aika tulee. Mutta toimii kuitenkin. Aamun edistyessä tuuli edelleen rauhoittuu. Hyvä, kun päästään 5 solmua. Ja mennään vähän turhankin myötäisellä. Tuuli on lanteella juuri sen verran, ettei viitti vetää cruiserin virsaria. Joka nyt olisikin vähän hankalampaa, kun ei voi käyttää tuota rullareiviä. Joo. No niin, Panamarinassa köydet kiinni. Seuraavassa videossa ainakin ratkotaan Genuan falliongelmaa. Melotaan mangrovien läpi aina Linton Bayhin saakka ja ratkotaan ongelmia virkamiesten kanssa. Ja Artemis nousee maalle. Oh,